Karhula. Karhula. Helilä. Hovila. Minun asualueellani 3 parasta asiaa ovat luonto, rauhallisuus ja ihmiset. Helilä on pieni asuinalue lähellä Karhulan keskustaa. Lapsiperheelle ystävällinen alue asua. Palveluita on paljon pienen kävelymatkan päässä. Bussilla pääsee Karhulaan, Kotkansaarelle, Haminaan asti ja myös juna tulee Kyminlinnaan. Ihmisiä täällä asuu ihan vauvasta vaariin. Asuinalueellani taloissamme on ihania ihmisiä, ihania naapureita. Täällä on kiva asua mun mielestä siksi, kun luontoa on lähellä ja kivat lenkkeilypaikat ja ihmiset on kivoja.